löysin lastenlaulukabändin Hevisaurus, sen nimisen bändin viimeinen mammutti kappaleen ja tein siihen Jeesus uskovien sanat. Ja mä laulan sen, kun hän on ensin lukenut tästä saatesanat siihen, että tämän ymmärrettäisiin oikein. Tein Hevisauruksen kappaleeseen viimeinen mammutti Jeesus uskovien sanat. Laulu kertoo Jumalan sanaan turvaten siitä, kuinka tempaus alkaa vasta kun viimeinen pakana on sisälle tullut. Laulu kertoo siis viimeisestä pakanasta. Tempaus ei voi alkaa, jos kaikki siihen määrätyt eivät ole morsiammessa mukana, ja siksi morsian joutuu odottamaan, että viimeinenkin pakana valitsee herrakseen Jeesuksen ja totuudekseen Jumalan sanan. Laulussa luvataan, että viimeinen pakana vielä pelastetaan, ja Jumalan sanan mukaan se oli sitten siinä. Loput jäävät tahdistukseen, muita ei enää tempaukseen mahdu. Tämän Jumalan sanan mukaisen totuuden tähden tilanne on se, että viimeiset tulevat ensimmäisiksi ja ensimmäiset tulevat viimeisiksi. Uskovat, jotka ovat jo aikaa sitten olleet valmiit tempaukseen, tukevat, kannustavat ja nostavat heikompiaan ylös, mutta myös saarnaavat pimeydessä evankeliumia. Koko totuuden mukaan, ilmoittaen synnin synniksi, niin kuin Jumalan sana synnin synniksi ilmoittaa. On sysi musta sydän yö, ja heidän, joiden on määrä olla tempauksessa mukana, on aika herätä, jotta tempaus voisi alkaa. Tempaus ei kuitenkaan ala, jos viimeinen pakana ei herää. Hänen on herättävä, ja siksi morsian joutuu odottamaan, kunnes viimeinenkin pakana on sisälle tullut. Viimeinen pakana määrää siis morsiamme marssitahdin kohti tempausta, ja siksi viimeinen tulee ensimmäisenä ja ensimmäiset viimeisenä, sillä vahvimmat tukevat heikompiaan. On tullut aika herätä ja nousta seisomaan, valmistautua tempaukseen. Viimeinen pakana herää pian. Ja nyt mä laulan sen teille. Pieni hetki, nyt se alkaa. Maailman valheessa harhailee, Jumalan totuutta väistelee, ja pedon merkinkin ottanee. Myrskyn tuomion tulevan nään, morsian Jumalan edessä painaa pään. Ja vaelluksen oikaisee. Laittomuus tuivertaa, valheeseen peittyy koko maa. Kielletyn puun alle nukahtaa. Hyvää yötä viimeinen pakana. On aika nousta heräämään. Hyvää yötä viimeinen pakana. Sinut vielä pelastetaan. Taivaaseen katsoo muistaen. Sanat viisaat apostolien, suuret silmät kostuen avataan. Missä kuljet milloinkin, on sulla koti kuitenkin, sen vielä nähdä saat. Laittomuus tuivertaa, valheeseen peittyy koko maa. Kielletyn puun alle nukahtaa.
Hyvää yötä, viimeinen pakana. On aika nousta heräämään. Hyvää yötä, viimeinen pakana. Sinut vielä pelastetaan. Ja tässä oli se laulu, ja tähän sitten vielä pitää Raamatusta pistää se kohta, jossa vartija, joka seisoo muurin aukossa, häneltä kysytään, vartija, vartija, mikä hetki yöstä on? Ja vartija vastaa, on yö, vaikka on aamu, vai oliko, että on aamu, vaikka on yö. Keskiyöllä tulee siis herätys. Kiitos Jeesus. Aamen.